nyt aikuinen viitsi toimia ennen kuin on pelkkää aavikkoa. Maapallo on kriisissä, ilmastonmuutos tulossa. Mitä sun yritys tekee tässä taistelussa? Mun yritys on suunnittelutoimisto ja me tehdään rakennuksille tällaisia energiatehokkuuden parantamislaskelmia. Eli simuloidaan vanhan rakennuksen tekniikka uusiksi niin, että se hillitsee tätä ilmastonmuutosta. Minkälainen prosessi jollekin on tulla mukaan tähän ilmaston lämpenemistaisteluun mukaan ja uusia omaan kotinsa lämpöjärjestelmät? No se on helppoa, eli ottaa yhteyden meihin ja me sitten haastatellaan, tullaan tutustumaan taloon ja tehdään sen omistajan kanssa sitten suunnitelma, mitä hän haluaisi tehdä. Ja me sitten, jos ei suoraan tiedä niitä haluja, niin me pystymme ehdottamaan. Ja sitten me pystytään myös nimenomaan tekemään se, että me numeroilla ja laskelmiin pystytään todistamaan se, että paljonko se hyödyntää sinun rakennusta nämä muutostyöt. Ja samalla tietysti tulee nämä kustannukset tietoa, että paljonko se muutostyö maksaa. Mulla on yritys, eli työpaikka, missä on erinäköisiä suunnittelijoita, mitkä ratkaisee tällaiseen ilmastonmuutokseen liittyviä asioita. Mitä tiedät ilmastonmuutoksesta? Sen, että maailma loppuu. Ääriolot, jotkut metsäpalot, joita on paljon, niin liity siihen. Tosi hyvä, kyllä. Ja nyt ne on tullut aika lähelle meitä. Et nyt oli niin kuin Euroopassa, eikö ollut Kreikassa paloja, Italiassa ja aika paljon Euroopassa on ollut myöskin näitä suuria tulipaloja. Ja se johtuu siitä, että tämä ilmasto on lämmennyt liikaa. Niin siitä tulee nämä, että sitten on tosi kuuma ja sitten se kuivuttaa metsää ja sitä kautta taas sitten tulee näitä tulipaloja. Niin, nyt kysyin sitten Riialta, että miten me voitaisiin yhdessä tehdä sellainen esittely, vaikka video, missä kerrotte tästä ilmastonmuutoksen näistä negatiivisista piirteistä ja miten siitä voi torjua sitä ilmastonmuutosta. Niin mun työpaikalla tätä ilmastonmuutosta torjutaan niin, että kun tiedätte, kun tätäkin kerrostaloa, täällä on lämmin, täällä on paljon lämpöisempi kuin tuolla ulkona. Eli tätä taloa lämmitetään, pitäisi olla lämpöisempi kuin ulkona. Tätä taloa lämmitetään, eli isot tällaiset voimalaitokset tekee lämpöä ja ne tekee sähköä. Ja mitä huonompi tämä rakennuksen tämä eristys on, eli tämä on ulkoisena esimerkiksi paksuus tai on vaikka vain yksi ikkunalehti, niin sitä enemmän tämä tuhlaa energiaa tämä talo, eiks vaan? Jos me saataisiin tämä talo käyttää vähemmän energiaa, se tarkoittaisi sitä, että ne isot voimalaitokset, mitkä tekee sähköä ja lämpöä, niin niiden tarvitsisi tehdä paljon vähemmän sitä energiaa, eli paljon vähemmän päästää taivaalle saasteita ja sitä kautta niin kuin lämmittää tätä meidän maapalloa. En nyt sano sitä kaikille, mutta tää ilmastonmuutos käy hermoille. Täällä vetää! Lämpöä lisää. Mitä sä äiti teet? Miten vaikutat energian kulutukseen? Kato, kun mä oon jo keski-ikäinen. Ja mä oon 30 vuotta täällä hengaileen. Kuka kaipaa jotain energiatodistusta? Tai mitä muutakaan ilmastonmuutosvouhotusta? Ajattelen vähän lastenlapsia. Ja on mutaatioita. Näyttää vähän isän suulta.
käy mulle enää ilmastonmuutoksesta. Hei, onko Kari? Nyt on ongelma. Lapset jotain petoja. Ja nää tukee nuorisokulttuuria. Tää arvomaailma kannattaa tsekata.